Nousi keinen tämmösi Oulumukillisen aamun kahvihetki. Mitäs me tänään keksittäis? Ilmalämpöpumpun suojaprojekti. Vaimo on hyvin valmistautunut tuohon asustus sopiva maalaushommi. Selvästi ihan kondiksissa, muuta kuin vähän sekoitusta ja menoksi. Tää olisi saada siitä samannäköinen kuin tämä. Peltikattoon pitäisi leikata joku läpivientireikä tuli, joka meiltä löytyy sitten taas täältä. Sille ollaan tekemässä suoja. Asfaltti tulossa ensi viikolla tähän pihalle. Pitäisi poistaa tuosta parit laudat tai koko tuo alaporras ehkä purkaa. Semmoinen projekti olisi seuraavaksi. Mahdottoman meni. Neljä lämmintä. Tuntuu, että väriä alaku. Mut siinä olisi nyt alinporras purettuna. Oli vähän pieni haaste. Mennään katsoa, mitä täällä tämä maaliprojekti eteeni. No niin, sehän tummeneekin siinä pikkuhiljaa. Hyvin onnistui. Tuli eilen laittua varmaan tuplamäärä kahvinpuruja siihen kahviin. Testasin noita uusia keittovehkeitä ja hiivitteli siinä niinku 12 aikaa ja vielä joskus 4 aikaa, että vitsi, kun ei pysty keskittyä mihinkään hirveä tärinä päällä. Tänään laitoin sitten vähän iisimmin ja ollut vähän helpommin päivä. Mut joo, vois tänään ehkä käydä vielä studiolla. En tiedä, otanko sieltä mitään matskua, katsotaan. Jos en käy ja joka tapauksessa, niin se on sitten moro.